harmaa. Päivä räytymiseen. Se tarkoittaa, että silloin minä olen murheellinen. Hyvin minä olen taas hoidellut kaikki tuhmat työt. Mut raskaaksi käy tämä tällainen, kun kiukuttelee yöt. Oishan se kiva, jos mulla myös joku kaveri ois. Mut aina yksin täytyy mun olla, ei kukaan tuhmasta välittää vois. Tänään tein taas tempun, vedin kissaa hännästä. Ja se kissa ei pitänyt siitä, sen huomasin äänestä. Surulliseksi tuli kissa, ja se lähti luotani pois. Voi kun sitä joskus toivoo, että kiltti olla vois. Oishan se kiva, jos mulla myös joku kaveri ois. Mut aina yksin täytyy mun olla, ei kukaan tuhmasta välittää vois. Ja Jännö Jussi puhuu huonosti, kun ristissä on sen suu. Ja sitäkin mä vähän pilkkasin, ei luokseni hänkään tuu. Oishan se kiva, jos mulla myös joku kaveri ois. Mut aina yksin täytyy mun olla, ei kukaan tuhmasta välittää vois. Oishan se kiva, jos mulla myös joku kaveri ois. Mut aina yksin täytyy mun olla, ei kukaan tuhmasta välittää vois. Voi kurjuuksien kurjuus. Hei, Rölli. Mikäs nyt on? Näytät kovin murheelliselta. Tiina tonttui. Hyvää räytymispäivää. Teillä rölleillä on sitten merkillisiä tapoja. Tule tänne kiventaa, ettei kukaan näe. Räytymispäivänä ei saa olla iloinen. Mutta minä en voi mitään, kun minua vaan naurattaa. Miksei räytymispäivänä saa olla iloinen? En tiedä. Jossain röllien vanhoissa lakikirjoissa sanotaan kuulemma sillä lailla. Röllien lakikirjoissa? Hmm? Eikö olisi jännittävää tutkia niitä kirjoja vähän tarkemmin? No. Missä niitä saa lukea? Mitä? Eihän kukaan saa lukea röllien lakikirjoja. Niitä säilytetään salaisessa paikassa, jota ei tiedä kukaan muu kuin suuri rölli. Mutta kyllähän kaikkien täytyisi saada lukea niitä. Joku tulee. Ollaan piilossa. Me tuhmat röllit emme saisi seurustella kilttien tonttujen kanssa. Löytä voi maatalous. Sehän on suuri rölli. Uudesta sumeron kiertelijöitä voi rätää. Seurata. Hän voi opastaa meidät röllien lakikirjojen luo. Suurta rölliä minä pelkään eniten maailmassa. Hän näyttää menevän kohti öykkärin solaa. Hiippaillaan jäljessä, mutta varovasti. Olisivatkohan röllien lakikirjat jossain täällä öykkärin solassa? Ihan niin kuin suuri rölli olisi vähän peloissaan. Mutta sehän on ihan mahdotonta. Eihän suuri rölli pelkää mikään. Huomaatko? Maa tärähtelee. Katso!
Suuri rölli lähti karkuun. Iso äykkäri on tulossa karkuun. Mikä ihme sieltä tulee? Mitä? Sehän on jättiläisrölli. Sen pää on puiden lappoja korkeammalla. Olen iso äykkäri. Kaikkien röllien esi-isä ja lakikirjojen vartija. Vartioin röllien lakikirjoja, koska olen iso öykkäri, röllien lakikirjojen vartija. Se nyt jaksaa jauhaa tuota yhtä ja samaa. No nyt menin sekaisin. Siis olen iso öykkäri. Röllien lakikirjojen vartija. No kyllä se jo kuultiin. Varo rölli, se näki sinut. Mitä? Kuinka sinä röllin rääpäle uskallat tulla tänne? Minä teen sinusta pannukakkua. Mutta minusta tulee hyvin huonoa pannukakkua. Kuulkaas nyt, herra öykkäri. Eikö siellä teidän lakikirjassanne sanota, ettei heikompiaan saa kiusata? Oi, oletko sinä tonttu? Minä pelkään tonttuja. Ethän tee minulle mitään pahaa. Olen vain tällainen iso öykkäri, röllien lakikirjojen vartija. Se nyt on kuultu tässä jo muutaman kerran. Voisitko sinä lukea sieltä lakikirjasta, että mitä sillä sanotaan röllien räytymispäivästä? En voi. Minä en osaa lukea. Ei kai tuo tonttu pure minua. Näytä minulle sitä kirjaa. Rölli, auta minua kääntämään sivuja. Nämä ovat niin isoja. No ei, tuosta. R, räytyminen, räytymispäivä. Tässä se on. Kolmas pykälä, toinen momentti. Jos rölliä kovasti ahdistaa ja sydän sekoaa tahdissaan, jos tuntuu niin kuin olisi kurkussa pala, ei huvita mikään ja mitään en ala. Jos itku väkisin meinaakin tulla, niin aattele, oisko kaveri sulla, jolle kertoisit ikäväsi, unohtaisit räytymispäiväsi. Unohtaisit räytymispäiväsi? Mutta silloinhan minä olen viettänyt räytymispäivää aivan turhaan. Mitäs tämä nyt oikein tarkoittaa? Minä voin selittää, koska minä olen röllien lakikirjojen vartija, mutta en osaa lukea. Niin jotainhan minun piti keksiä ja niin minä olen narrannut röllejä kaikki nämä vuodettaan. Mutta silloinhan röllien ei ehkä tarvitsekaan olla tuhmia. Katsotaan, mitä siellä lukee röllin kohdalla. Rölli, tässä. Röllin tulee olla aina... Tämä jatkuu toisella sivulla. Mitä? No, tästähän puuttuu yksi sivu. Nyt emme saakaan tietää, pitäisikö röllien olla kilttejä vai tuhmia. Iso öykkäri, tiedätkö sinä, missä puuttuva sivu voisi olla? Nyt minä muistan. Repäisin kerran sivun tästä kirjasta ja käärin siihen voileipänien. Kävin silloin retkellä hirmuisten mielikuvitusolentojen maailmassa huikkamaalla. Mielikuvitusolentojen maailma? Missä se on? Se alkaa öykkärin solan toisesta päästä, mutta älkää menkö sinne. Se on kamala paikka, hui kamala.
Mutta on hyvin tärkeää, että löydämme sen puuttuvan sivun. Uskon, että silloin voimme todistaa kaikille rölleille, että röllit ja tontut voivat olla ystäviä. Mutta kun minä en nyt millään joutaisi lähtemään hirmuisten mielikuvitusolentojen maailmaan, kun minun pitäisi lähteä tästä vähän lukemaan läksyjä. Mutta ethän sinä ole edes koulussa. Ai niin, unohdin. Kuule, Rölli, kyllä minä ymmärrän, jos sinua pelottaa. Se voi olla hyvin vaarallinen retki. Käänny sinä takaisin, minä jatkan matkaa yksin. Mitä? Kautta likaisten varpaitteni. Me röllit emme pelkää mitään. Minä olen tottunut elämään hyvin vaarallista elämää.